Tällä kertaa meillä on työn alla tämmönen Clarionin auto CD-soitin, mihinkä me halutaan lisätä Bluetooth-ominaisuus. Se me saadaan tämmöisellä pienellä parin euron piirilevyllä. Laitan tohon alles linkin, mistä täältä voi tilata. Täällä on tommonen pieni Bluetooth-lähetin ja sitten on oheislaitteet, mitkä sitten voi käyttää 12 voltilla. Tässä on jännitteen muunnin, mikä muuttaa ton 12 voltin virran tälle sopivaksi 5 voltiksi. Nyt meillä on takapaneeli ruuvattuna auki. Ja melkein voisin sanoa, että tää jopa saattaisi riittää tähän purkuun. Otetaan vielä pohjalevy tosta irti. Katsotaan mitä meillä täällä näkyy. Siellä on ihan kun tässä olisi jätetty valmiiksi aukko tälle. Nyt melkein pitäisi mennä tuonne auton luokse ja mitataan mistä pinnistä me saadaan täältä 12 volttia siinä vaiheessa kun on radio päällä. Koska me ei haluta tämän vievän koko ajan virtaa. Annetaan silloin kun radio on päällä. Ja sitten tästä kahdesta pinnistä pitää viedä tänne vahvistimelle, esivahvistimen puolelle, signaalikaapelit. Eli ei muuta kuin tutkiskelemaan. Joo, eli nyt löydettiin tosta CD-asema. Täällä on, menee tollain lättäkaapeli. Se tulee kutakuinkin tänne jonnekin. Niin täällä on, jos päästään, jos tää nyt suostuu tarkentamaan. Ei se suostu tarkentaa. Mutta tässä on kuitenkin left outti ja tuolla on right outti. Eli ne on signaalit, mitkä tulee CD-asemalta. Ja ne siitä sitten jatkaa matkaa tonne taakke, missä on vahvistin. Tosta kun me napataan ne signaalit ja virta me otetaan tälle samasta, mistä lähtee tuolta vahvistimelle virta, eli tuolta sähköantennin pinnistä. Pitää tarkistaa vielä, mikä se noista on, koska sehän saa virran silloin, kun tää on päällä. Sieltä me saadaan sille virta. Ja kun laitetaan tänne asemaan CD, mikä soittaa tyhjää levyä, eli sellainen musiikkilevy, missä ei ole mitään musiikkia, niin silloin me voidaan ajaa tällä Bluetooth-mokkulalla näiden kahden väylän kautta signaalia sen tyhjän levyn lisäksi. Ja sitten se kuuluu pelkästään tää, mistä Bluetooth lähtee, sitä nyt haluu laittaa vaikka puhelimesta. Niin. Eli tuosta nyt johdotaan
näistä pienistä reiistä sivulta johdat tuonne. Sitä laitetaan jonnekin tänne sivulle nätisti jemmaan. Niin päästään testailemaan. Ja tässä radiossa ei ollut minkäännäköistä AUX-porttia, niin sen takia joudutaan menemään tuolta CD-soittimen kautta tuonne virtapiireihin. Muuten on taas saatu ihan suoraan AUX-porttiin noin johdot laitettua. Sitten tänne se laitetaan tuonne GND ja VCC. Reikiin vastaavasti kuin tännekin. Ei ole enää yhteyttä. Jes. Sitten on enää nämä signaalijohdot tänne CD-aseman päähän. Näissähän on ihan mukavasti merkitty. Täällä jopa lukeekin, mikä on mikäkin. Niin helpottaa tätä meidän asennusprojektia. Ensimmäisenä otetaan raitti ulos. Se on tuo täppä tuossa. Noin. Sitten left out on tuo täppä tuossa. Ja maa on sitten tuotepa sen vieressä. Pitkä johto. Kun saadaan nää tänne viimeisteltyä, niin sen jälkeen nää pitää vielä parista kohtaa jumittaa paikalleen kuumaliiman kanssa. Näin. Nyt siellä pitäisi olla kaikki sen, kun koittaa ja laitetaan sille vähän koesähöä ja katsotaan saadaanko me sieltä puhelimeen näkymään mitään laitetta. Nyt meillä on tässä kortti on siinä, sitten meillä on kaiutin ja akku. Nyt kun laitetaan akusta virta sinne. Jaha, meillä alkoi saman tien piippailemaan meidän Bluetooth-laite. Se ilmeisesti ei
ei ole sellainen malli, että siellä 12 volttia tulee vaan silloin, kun on kone päällä. Tää vielä vähän metsästää. Laitetaan siitä. Voidaan nyt vaikka laittaa puhelimesta. Nyt me voidaan laittaa puhelimesta tää Bluetooth. Sieltä löytyy saatavilla yksi uusi laite. CSR8645. Noin, se pärähti sinne yhdistetyksi. Ja valon vilkkuminen harventui. Nyt kun me laitetaan täältä kone päälle. Meiltä kuuluu radion suhinaa. Ja sitten jos me laitetaan täältä vaikka joku oma video pyörimään. Ääntähän ei tietysti tule, koska ne on CD:n puolelta. Nyt joudutaan etsimään CD ja laittamaan tonne koneeseen. Katsotaan, saadaanko sitten äänikin tulemaan ulos. Tapio on kiinni. Niin. Hehe! Sama laulu. Ei oo eloa. Elikkä nyt aletaan katsomaan, olisiko siellä joku vika siellä sisällä. Pohjasta ruuvit. Joo, sieltä se lähti puksuttamaan. Ääni tulee raijuttimesta ja video tulee puhelimesta. Homma selkeä. Nyt vielä pitää metsästää, mistä saadaan tuo. Ottaa sitten, laittaa vähän järjestykseen. Saadaan tuo kone sammutettua, jos se vaikka halutaankin kuudella ihan CD-CD:tä. Niin, nyt ollaan jo loppusuoralla. Täällä on kuumaliimaa vähän johtoja laitettu kuumaliimalla paikalleen ja sitten on tollasen pahviin, mihinkä sitten liimasin tuon Bluetooth-vastaanottimen ja se sitten pitäisi tästä asettua tähän pohjalle näin ikään niin, että se saa tuon takapellin sitten paikalle. Siinä jotain tappeja, niin voi nyt joutuu taivuttelemaan, mutta tällä kokoonpanolla pitäisi seuraavaksi viedä tonne autoon sen. No niin. Nyt meillä on asennettu toi ratio suoraan tonne autoon. Laitetaan virrat päälle. Tämä läppäristä. Niin. Sieltä on virtanen päin painaa, niin mitään ei tapahdu. Sieltä rupeaa auton vaikka ottaa musiikki. CD lakkas soimasta ja virtapiu on kiinni. Sieltä rupesi tulee YouTube-videon äänet autokaihittymistä tuolta. Paitsi että sieltä taustalta kuuluu ihan hiljaisella toi soiva heikoin tuloksen. Elikkä nyt aletaan musiikkilevy. Täällä on teräsbetonia. Se melkein mikä vaan levy, kunhan se vaan aktivoi ton akku pois. Et se alkaa soittaa sitä. Niin se alkaa sitten myöskin soittaa tätä pohjasta ruuvit. Video, mikä tää nyt pyörikään. Eli onnistunut remontti. Ei muuta kuin Spotify soimaan ja kohti mutkattoman tien loppua. Pieneen nää kannattaa sitten laittaa vähän järjestykseen. Että laitan tuohon vielä alas järjestyksessä sen linkin, mistä voi löytää tällaisen
palikan, niin saatte itsekin sitten oman radionne Bluetooth-vastaanoton. Kiitoksia ja katsotaan ensi kerralla uudestaan.